Joo, kiitoksia Mikko. Mä siirryn nyt puhujan rooliin tästä puheenjohtajan roolista. Arvoisa rehtori, hyvät kuulijat sekä täällä salissa että muualla. Tuossa äsken Mikko Viitamäen esittelemässä kävi selkeästi ilmi se, että islam ei ole mitenkään sieltä yksi ja jakamaton, eli islam on muotoutunut Intiassa hyvin toisenlaiseksi kuin millaiseksi se on vaikkapa nykyään Saudi-Arabiassa muodostunut. Ja myöskin kuulimme samassa esitelmässä siitä, kuinka identiteetit on sellaisia, jossa tosiaan islam etsii myöskin tällaista eksklusiivista identiteettiä tietyllä alueella, tietyissä paikoissa. Mun tarkoitukseni tässä välissä on puhua sitten hiukan siitä, mitä on oikeastaan tuon Ilkka Lindstedt ja Mikko Viitamäen esitelmien väliin jäävänä aikana, eli siitä, miten arabit lähtivät sieltä Arabian niemimaalta ja miten arabilais-islamilainen kulttuuri syntyi. Ja niitä varten, jotka ihmettelee, mitä tuolla sun selkäni takkalla taululla on, niin siellä on Maria Pakkalan erinomainen kalligrafia mun nimestäni. Mä olen erinomaisen huono tuottamaan koskaan mitään kuvamateriaalia pyydettäessä, ja kun pyydettiin, niin mä kaikessa paniikissa ryhmämme sihteerille lähetän mitä tietokoneelta löytyy, ja sieltä löytyy muun muassa tuon. Arabit ei suinkaan ennen islamia olleet millään tavalla eristyksissä Arabian niemimaalla, kuten Lindstedtin esitelmästä jo opimmekin. Päinvastoin arabilla oli yhteyksiä, niin kauppayhteyksiä kuin muitakin tuonne eri puolelle silloista lähidän kulttuurialuetta. Kun islam sitten syntyy ja islamin syntymän sellaiseksi perusvuodeksi voitaisiin ottaa vuosi 632, jolloin profeetta Muhammed kuolee, niin arabivalloitukset hyvin nopeassa tahdissa arabit valloittavat koko Lähi-idän kulttuurialueen hyvin laajalti aina tuolta Etelä-Ranskasta aina Indukselle asti yllätään vuoteen 732 mennessä. Tuo valloitus on minun tulkintani mukaan nimenomaan arabivalloitus. Se ei ole islamilainen valloitus, eli valloittajien valtaosa, tai siis huomattava osa valloittajista oli suhteellisen tuoreesti islamin kääntynyttä väestöistä, ainakin osan kääntyminen lienee ollut aika tuollainen, sanotaanko pinnallinen. Eli kyseessä oli osittain vanhojen sotaretkien, ryöstöretkien jatkaminen, tällä nyt ehkä hiukan uuden ideologian alla, mutta itse en tuota koen nimenomaan erityisesti uskonnolliseksi valloitukseksi. Tästä olemme Ilkka Lindstedtin kanssa välillä kiistelleet, meillä on vielä aikaa muutama kuukausi taittaa peistä kahden kesken, että miten se tarkkaan oli. Nimittäin toisaalta myöskin arabilaisissa inskripteissä on paljon, tuonne varhaisissa inskripteissä on paljon uskonnollista retoriikkaa ja miten näitä tulkitaan, on sitten tietysti joka monimutkainen juttu. Varmaan kuitenkin on se, että kun arabit valloittavat tuon jättiläismäisen alueen Etelä-Ranskasta Pohjois-Intiaan, niin ensimmäiset 100 vuotta kuluu suunnilleen heiltä yksinomaan hallinnon rakentamiseen. Suunnilleen sama aika, jota oletetaan Suomen sote-uudistuksella menevän. Ensi alkuun arabit ei suinkaan pyri millään tavalla muuttamaan paikallista kulttuuria, paikallista asujaimistoa. Näyttää myöskin aika lailla siltä, että arabit eivät myöskään mitenkään suunnitelle tällaisia suuria valloitussotia. Eli ne retket lähtevät hyvin mahdollisesti liikkeelle enemmän ryöstöretkinä, jotka sitten menestyksensä muuta kääntyvät vähitellen valloitussodiksi. Sellaisena tietysti myöhempi arabilainen historiankirjoitus ne kuvaa, mutta syistä, jotka ovat ehkä enemmän uskonnollisia kuin todellisia, ainakin minun tulkintani mukaan. Myöskin tiedämme, että arabit eivät suinkaan aiheuttaneet mitään suuria muutoksia tuon alueen elämässä. Esimerkiksi Palestinan esineistöä tutkinut Robert Schick on hyvin vaikutusvaltaisessa kirjassaan todennut, että puhtaasti arkeologisesti emme voi nähdä, että Palestiinassa olisi tapahtunut mitään mielenkiintoista, mitään uutta vuoden 650 tienoilla 600-luvun puolivälissä. Siis aikana, jolloin arabit valloittavat Lähi-idän, arkeologit eivät pysty selkeästi näkemään tässä tapauksessa palestinaista esineistöstä, eivät pysty ikään kuin todentamaan, että jonkinlainen murros tapahtuisi. Normaalisti, kun uusi kansanryhmä tulee valloittamaan jonkun alueen, hyvin helposti tapahtuu muutos, joka näkyy esimerkiksi arkeologisessa evidenssissä. On siis selvää, että arabien määrä ensinnäkin oli aika rajallinen se määrä, jota arabia valloittajana tuolta niemimaalta tuli. Eikä se myöskään demografisesti mitenkään yhtäkkiä keikauttanut asioita toisinpäin. Enemmistö tuon uuden islamilaisen imperiumin väestöstä oli ei-arabeja, miten me ne arabit sitten määrittelemmekään. Ensi alkuun arabivalloittajat myöskin asettuu erillisiin leireihin, joista kasvaa vähitellen kaupunkeja. Siinä, missä vanha asujaimisto pitkälti jatkaa erillään omaa elämäänsä omissa vanhoissa kaupungeissaan. Syntyy ikään kuin hetkeksi sellainen kaksinkertainen kaupunkisysteemi, jossa
vanha asujaimisto, joka ei ole arabian kielistä, ainakaan valtaosittain, joka valtaosittain ei ole islamilaista, se asuu vanhoissa kaupungeissa ja uusi Niemimaalta tullut arabiankielinen islaminuskoinen väestö asuu sitten omissa erillisissä kaupungeissa. Muutamien vuosikymmenen jälkeen nämä rupeavat kyllä tietysti, tämä systeemi rupeaa hajoamaan, mutta se kuvaa hyvin tuota valloitusten alkua. Ne eivät ole mitään tuollaista, että arabit tulevat kaiken päälle ja valloittavat kaiken. Arabit tulevat oikeastaan niin kuin nostamaan veroja, hallitsemaan aluetta, mutta eivät niinkään vaikuttamaan tuohon perinteiseen kulttuuriin. Se näkyy muun muassa jopa aivan sellaisissa asioissa kuin vero- ja maakirjanpito. Ennen arabivalloituksia nuo alueet olivat hyvin sivistyneet, joka tarkoittaa suomeksi, että siellä oli hyvät veroluettelot. Eli me tiesimme, ketkä, meillä on kreikkalaisia veroluetteloita säilyneet Egyptistä, tiedetään, kuka minkäkin kokoista maatilkkua siellä viljeli, paljonko veroja kannettiin. Samaten Sasanidi-Persian imperiumissa meillä on tuota samaa kirjanpitoa säilynyt Keski-Persiaksi. Kun arabit sitten valloittaa 630-luvulta alkaen, Lähi-idän ydinalueet 650 mennessä, nämä keskeisimmät alueet olivat heidän vallassaan, niin siitä huolimatta kaikki tuollainen valtion virastojen toiminta jatkuu vanhoilla kulttuurikielillä. Egyptissä pidetään yhä edelleen, ei tietenkään egyptin kielestä mennä sen lipsaa, että Egyptissä pidetään kreikan kielistä kirjanpitoa, Persiassa persian kielistä. Vasta kun ruvetaan lähestymään vuotta 700, arabit ottavat arabian kielen omaksi hallinnon kielekseen. Ensimmäiset 50 vuotta he käyttävät siis aikaisemman väestön hallintokieliä. Sama näkyy hyvin konkreettisesti myöskin esimerkiksi varhaisissa arabialaisissa rahoissa. Arabit eivät suinkaan ruvenneet lyömään uusia rahoja heti tultuaan tuolle alueelle. He sentään tulevat kuitenkin syrjäseudulta. Varsinainen tuo ikään kuin vakiintunut sivistys on siellä heitä ottamassa vastaan Syyriassa, Irakissa, Egyptissä muun muassa. Kun arabit tulevat tänne, he eivät aluksi lyö laisinkaan omia rahoja, vaan he ottavat käyttöön bysanttilaiset ja persialaiset hopea- ja kultarahat. Näitä he rupeavat sitten vähitellen muotoilemaan niin, että sinne saatetaan lyödä jotain islamilaisia symboleja päälle, mutta meillä on vielä islamilaisten ruhtinaiden lyömiä rahoja, joissa näkyy selvästi esimerkiksi risti tai persialainen tulialttari. Varhaiset valloittajat olivat sitä mieltä, että ne ovat hyvää käypää rahaa, uusia design-kolikoita ei välittömästi tehty. Vasta sitten jonkin ajan kuluttua tilalle rupeaa tulemaan niitä, missä on islamilaisia esimerkiksi uskontunnustuksen osia tai muuta selkeästi islamilaisia lauseita. Tuo arabien politiikka pysyy tietyllä tavalla erillään ja antaa vanhan väestön jatkaa omaa elämänsä suhteessa rauhassa, näkyy myöskin uskonnollisessa aspektissa. Arabin valloittajat eivät suinkaan pyrkineet käännyttämään väestöä valloitettuaan tuon alueen, vaan päinvastoin paikka paikoin jopa pyrkivät estämään väestöä kääntymästä islamiin. Miksi? Siinä on jälleen se maailman vanhin syy. Mä olen epäillyt, maailman vanhin ammatti on veronkantaja. Nimittäin ei-muslimeita saatettiin verottaa korkeammin, ankarammin kuin muslimeita. Ja niinpä esimerkiksi jonkun kylän kääntyminen islamiin tarkoitti verotulojen vähenemistä. Ja meillä on joitain yksittäisiä tapauksia, joissa tiedetään, että vallanpitäjät koittivat estää kyliä kääntymästä islamiin juuri lähinnä näiden verotulojen takia. Myöskin itse väestöpohja jatkuu pitkään ei-arabialaisena. On hyvin harvoja alueita, jotka vielä 200 vuotta valloitusten alkamisen jälkeen, siis 800-luvun alkupuolella, olisivat enemmistöltään arabialais-islamilaisia. Vasta vuoden 1000 voidaan sanoa, että se, minkä me nykyään koemme arabimaailmaksi, se oli siinä vaiheessa jo enemmistöltään arabiankielistä sekä islamilaista väestöä. Mutta kuten tiedämme, merkittäviä esimerkiksi kristittyjä, myöskin juutalaisia vähemmistöjä säilyi vaikkapa Egyptissä, Syyriassa ja Libanonissa ja on säilynyt meidän omaan aikaamme asti. Uudet isännät eivät todellakaan pyrkineet käännyttämään väestöä, saati sitten pakko käännyttämään heitä. Väestö kuitenkin vähitellen kääntyi ja mistä tämä on sitten, tai mitkä tekijät siihen sitten vaikuttivat. Tällaisia asioita on tietysti aina vaikea hyvin eksaktisti päätellä, mikä on tarkka syy jollekin muutokselle historiassa. Mutta varmasti tekijöitä, jotka ovat vaikuttaneet tähän, ovat ennen kaikkea tuollainen voittajan kelkkaan meneminen. Kristinusko oli pitkään perustellut omaa oikeutustaan Jumalan uskontona sillä, että historia todisti kristinuskon puolesta. Kristinusko oli alkanut pienestä liikkeestä päätynyt suurten imperiumin valtauskonnoksi, eikä se ollut riittävä todistus siitä, että Jumala oli kristittyjen puolella. Kun nyt sitten tuli uudet valtiat, uudet arabilaiset ja islamilaiset valtiat,
Tuo retoriikka osittain kääntyi kristittyä itseään vastaan, tai kristinuskoa itseään vastaan, jos kerran Jumala on voittajan puolella, eikö Jumala ole nytten sitten muslimien puolella. Tämän lisäksi tietysti on vaikuttanut varmaan se yleinen halu olla aina menestyjien puolella. Mehän tiedämme, että vaikkapa Manchester Unitedilla on Suomessa enemmän kannattajia kuin jollain kolmannen liigatason pikkujoukkueella, koska ihmiset mielellään samaistuvat siihen voittajaan, siihen menestyjään. Ihmisen on hyvin vaikea samaistua pieniin ja vähäosaisiin, mikä nykyyhteiskunnassakin valitettavan paljon näkyy. Myöskin tuollainen yhteiskunnallisen statuksen nousu on ollut kääntymisen syitä, eli se, että jo olemalla muslimilla kuului ikään kuin sinne voittajien porukkaan, se yritti nostamaan tuota statusta. Ja aika usein myöskin tuo paikallinen väestö oli ollut vuosisatoja, siis ajalta ennen islamia jo, käytännössä pitkälti sidottu maa tilkkuihinsa. En nyt puhu maaorjuudesta, mutta kuitenkin ne olivat sidottuja pysymään siellä viljelemässä. Kääntyminen islamiin vapautti tästä velvollisuudesta, silloin siirtyi ikään kuin toiseen luokkaan, niin oli vapaa joko jatkamaan sitä viljelemistä siellä tai sitten siirtymään esimerkiksi kaupunkeihin. Ja tällaiset prestiisitekijät olivat varmasti ne, jotka hyvin hitaasti muuttivat väestön voittopuolisesti islamilaiseksi. Mutta tuohon kehitykseen kului tosiaan usein enemmän kuin 2 vuosisataa. Kun arabivalloittajat sitten tulivat, he toki ottivat itselleen vallan. Näinhän valloittajat kautta aikojen aina ovat tehneet. Valta oli siitä eteenpäin aika vahvasti muslimien kädessä. Mutta se ei tarkoita sitä, että yhteiskunta olisi rakennettu yksinomaan islamilaiseksi. Juutalaiset ja kristityt sekä zarathustralaiset ja toki myöskin muutamat muut pienemmät uskontoryhmät, mutta nuo ovat ne 3 merkittävintä, jatkoivat yhä edelleen yhteiskunnan rakentamista nyt islamilaisten hallitsijoiden alaisuudessa. Muutos ei jollekin monofysiitti kristityille ollut suurikaan, kun ennen hänen Konstantinopolissa sijaitseva keisarinsa, joka vainosi monofysiitteja, se oli se edustanut vierasta valtaa. Nyt islamilainen hallinto ei ehkä ollut suurestikaan sen vieraampi valta näille, sanotaan vaikkapa laajalle monofysiittiselle väestölle. Tämä näkyy siinä, tämä muiden uskontokuntien edustajien läsnäolo kulttuurissa näkyy muun muassa siinä, että kun sitten arabialais-islamilainen tiede rupeaa kehittymään, josta kohta muutama sana, niin silloin tuossa tieteen kehittämisessä niin juutalaisilla kuin kristityillä on oikeastaan suhteettoman suuri rooli. Varsinkin tieteen varhaisvaiheessa erinomaisen suuri osa varhaisista tutkijoista oli kristittyjä tai juutalaisia. Muslimiväestö oli tullut ulkopuolelta, ikään kuin pääsi siihen korkeakulttuuriin ehkä hiukan hitaammin kiinni, ja sitten vasta jonkin ajan kuluttua islamilaisten tutkijoiden määrä rupeaa kasvamaan sitten, kun tullaan, sanotaan, ainakin 1800-luvulla, mutta tästä hetken kuluttua vielä lisää. Ei ole syytä millään tavalla idealisoida tuota varhaista islamilaista yhteiskuntaa. Nykyyhteiskunta on monella tavalla vähemmistöjen kohtaan paljon suvaitsevaisempi, monella tavalla paljon tasa-arvoisempi kuin mikään keskiaikainen yhteiskunta. Mutta on siitä huolimatta syytä painottaa, että jos ajatellaan suhtautumista toisiin uskontokuntiin keskiajan omalla asteikolla ja verrataan Eurooppaa ja Lähi-Itää, niin nähdään selvästi, että Euroopassa oli paljon suvaitsemattomampi politiikka juutalaisia tai myöhemmin sitten muslimeita kohtaan. Muslimeitahan Euroopassa, lukuun ottaen islamilaista Espanjaa, ei juurikaan asunut. He eivät olleet kauhean tervetulleita, suurissa määrin ainakaan, mikään ei ole sikäli muuttunut. Ja vastaavasti juutalaisia vainottiin myöskin Euroopassa paljon useammin ja paljon vahvemmin kuin mitä juutalaiset tai kristityt on koskaan islamilaisessa imperiumissa vainottu. Yksittäisiä ongelmia on aina ollut niin Euroopassa kuin arabis-islamilaisessa kulttuurissa, mutta yleisesti ottaen tuollainen tietynlainen rinnakkainelo jatkui myöskin sitten siinä vaiheessa, vaikka väestö oli voittopuolisesti islamilaista. Kääntymisen ohella myöskin kielenvaihto oli toinen sen ilmiö, joka kulki aika usein kääntymisen kanssa jotensakin synkronoidusti käsi kädessä. Paikallinen väestö oli puhunut aikaisemmin suurta määrää erilaisia kieliä, joista osa, lähinnä aramean eri murteet, olivat sukua arabialle. Siellä oli niitä varhaisia arabeita toki myöskin tuolla sivistysalueella, mutta pääsääntöisesti väestö oli puhunut jotakin muuta kieltä kuin arabia. Kielenvaihto tapahtui aika nopeasti, se tapahtui usein yhtä aikaa uskonnonvaihdon kanssa, mutta ei suinkaan välttämättä. Näin esimerkiksi Lähi-idän kristittyjen pääkielenä nykyään on arabia ja on ollut jo erittäin monien vuosisatojen ajan. Tuosta kielenvaihdosta meillä on hyvä esimerkki Espanjasta, islamilaisesta Espanjasta 800-luvulta.
Nimittäin vuonna 1854 espanjalainen piispa Alvaro kirjoitti valitellen sitä, kuinka nykynuoriso on niin holtitonta, he eivät enää opiskele latinaa, he haluavat kaikki lukea moderneja kieliä, kuten klassista arabiaa. Ja tällä tavalla hän siis kristittynä piispana, hän kertoo tästä oman seurakuntansa nuorisosta, jotka haluaa mennä sinne muodikkaaseen, haluaa viljellä, niin kuin meillä nykyään viljellä englantia, joka toisessa lauseessa, haluaa samalla tavalla viljellä sitä paremman sivistyksen kieltä ja rupeaa ikään kuin häpeilemään omaa latinalaista takapajusta, vähän tunkkaista taustaansa. Ja varmasti tuo kielenvaihtotilanne ja tuo Alvaron kirjoitus tuosta nuorison kielenkäytöstä, varmasti aika lailla myöskin samantyyppiset asiat selittävät sitten myöskin tuota uskonnon vaihtoa. Samalla tavalla islam tuntuu ehkä dynaamisemmalta ja nopeammalta uudelta uskonnolta. Mutta mennään siihen tieteeseen. Olen tuossa puhunut materiaalista kulttuurista ja uskonnosta ja vähän kielestäkin ja todennut, että mitään suuria jyrkkiä muutoksia ei islamin valloitusten tai arabivalloitusten myötä suinkaan tapahtunut. Sama pätee vielä enemmän kulttuurin kohdalla. Kun arabivalloittajat tulivat Niemimaalta, he toivat mukanaan joitakin asioita, mutta lähinnä vain oman kielensä. Arabian voittokulunhan me tiedämme kaikki, että se sitten muuttui tuon alueen pääkieleksi. He toivat mukanaan uskontonsa. Ja sitten ne toivat mukanaan myöskin runoutensa. Juuri muuta kirjallisuutta arabeilla ei esi-islamilaisella kaudella ollut. Nämä kolme asiaa he toivat mukanaan. Mutta oikeastaan kaikki muu inhimillisen kulttuurin ja korkeakulttuurin tavara, jonka varaa arabilis-islamilainen kulttuuri sitten rakentui, se oli sellaista, jonka arabit omaksuivat paikallisilta asukkailta Lähi-idän kulttuurialueella, siis Syyriassa, Irakissa, osittain Iranissa, Egyptissä, lähinnä tällä alueella. Arabeilla nimittäin ei suinkaan ollut mitään omaa arabien Niemimaalta peräisin olevaa esimerkiksi tieteellistä perinnettä, ei myöskään taiteellista perinnettä tuon runouden lisäksi missään merkittävämmässä määrin. Toki arabien Niemimaan arabit tiesivät yhtä ja toista, vaikkapa tähtitaivaasta, koska toki täytyy osata suunnistaa liikuttaessa tuolla Niemimaalla. He tiesivät kansanparannusmenetelmiä, jotka useimmiten olivat polttorauta, vesillä valelu sekä sitten loitsut. Toki myöskin tiettyjen lääkeyrttien käyttö. Mutta yleisesti ottaen siis kyseessä oli todella tällainen alkeellinen rudimentaarinen kansanparannustieto. Kun sitten arabivalloittajat tulivat tuolle kulttuurialueelle, valloittivat sen, niin siellä he päätyivät kulttuurin osaksi, joka oli hyvin korkealle kehittynyt, jolla oli hyvin vankka tieteellinen perinne. Kreikkalaistaustainen tiede nimittäin kukoisti islamin valloitusten aikana nimenomaan erityisesti tuolla Lähi-idän alueella, näillä jo moneen kertaan mainituilla Syyria, Irak, Egypti, Iran tällä alueella. Siellä oli hyvin korkeatasoinen taiteellinen traditio, siellä oli hyvin korkeatasoinen tieteellinen traditio, ja aluksi tuo tiede ja taide jatkoi elämäänsä täysin uusista valloittajista piittaamatta. Siinä meni varmaan rahoitusmalli hieman uusiksi, mutta pohjimmiltaan tilanne oli kyllä se, että mikään ei sitten tieteenteossakaan muuttunut siellä tieteenteon ytimessä. Kuten sanoin, niin ensimmäiset 100 vuotta arabit keskittyivät ehkä enemmän rakentamaan sitä imperiumia, eivätkä niinkään lähteneet mukaan kehittämään esimerkiksi sitä tieteellistä traditiota. Mutta siinä vaiheessa, kun imperiumi oli saatu jollakin tavalla pystyyn, niin arabit rupesivat myöskin kiinnostumaan yhä enemmän tuosta alueen tieteellisestä perinteestä, joka edusti oman aikansa huippututkimusta. Arabit eivät siis suinkaan millään tavalla pyrkineet tuhoamaan tuota aikaisempaa traditiota. Muun muassa esimerkiksi usein kiertää sen legenda, että arabit polttivat ja hävittivät Aleksandrian kirjaston, jonka läsnä oleva kunnianarvoisa opettajanakin on kumonnut jo useampaan kertaan vuosikymmenien varrella ja joutuu kumaamaan aina uudelleen, se ei koskaan mene aivan perille. Nämä on kaikki ollut tällaisia legendoja, eli todellisuudessa arabit ottivat haltuunsa tuon alueen myöskin tieteelliset kirjastot, niitä ei suinkaan tuhottu. Toki valloitusten yhteisössä sodissa aina tuhoutuu kirjallisuutta, mutta sitä ei tuhottu. 700-luvun puolivälin jälkeen, kun arabilainen imperiumi oli riittävän vahvasti pystyssä, sen rakenteet jo toimivat, se oli jo siinä vaiheessa arabialaistettu, tuo imperiumisen hallintokieleksi oli tullut kaikkialla, tai lähes kaikkialla, arabia. Silloin myöskin tieteelliseen traditioon alettiin kiinnittää yhä enemmän huomiota, ja se näkyi ennen kaikkea aluksi tuon tieteellisen kirjallisuuden käännettämisenä, hyvin laajamittaisena käännettämisenä tieteen kieliltä arabiaksi.
Ja tieteen kielet eivät suinkaan olleet englanti, niin kuin nykyään katsotaan olevan, en itse ehkä täysin allekirjoittaisi kokonaan, mutta tieteen kielet tuohon aikaan olivat antiikin kreikka, sitten syyria, joka on yksi arabian sukukieli, mutta kuitenkin selkeästi erillinen kieli, sekä keski-persia, joka oli puolestaan Persian Sasanidin imperiumin kieli. Näillä kielillä oli paljon tieteellistä perinnettä, alkaen Aristoteleen teoksista ja kaikista siitä tieteellisestä traditiosta, mikä sen varaan oli rakennettu. Ja tämän koko tieteellisen kirjallisuuden arabit käännettivät arabiaksi 700-luvun puolivälistä eteenpäin noin kahden ja puolen vuosisadan aikana. Lähtökohtaisesti koko kreikkalainen tiede ja filosofia käännettiin. Kaikki Aristoteleen teokset, jotka oli saatavissa, käännettiin. Platonia käännettiin jonkin verran. Ptolemaiosta käännettiin laajalti. Galenoksen koko tuotanto, mikä oli saatavissa, käännettiin. Galenos siis tunnetumpia lääkäreitä. Hippokraattinen korpus, myöskin lääketieteen korpus, sekin käännettiin niin pitkälti kuin arabit pystyivät löytämään näitä käsikirjoituksia. Eli halu omaksua se korkeampi vanha kulttuuri oli arabeilla erinomaisen suuri. Kääntäjinä aluksi toimivat ehkä voittopuolisesti nimenomaan kristityt ja juutalaiset oppineet, mutta sitä mukaan kun tullaan pikkusen ajassa eteenpäin, myöskin arabi- ja muslimitutkijoiden osuus tuossa käännösprosessissa kasvoi ja kasvoi. Tuo kääntäminen oli aivan tieteellistä. Meillä on säilynyt kuvauksia siitä, miten tarkkaan se kääntäminen on ollut. En ehkä ehdi niitä tässä ottaa, mutta aika usein, tai meillä on säilynyt jotain tietoja kääntäjiltä itseltään jo 800-luvulta, jossa kertovat, kuinka he metsästivät ympäri Lähi-itää esimerkiksi Galenoksen käsikirjoituksia, ja jos joku matkaaja oli lähdössä Konstantinopoliin, hänelle annettiin sinne mukaan komissio, että jos löydät Galenoksen näitä ja näitä käsikirjoituksia, niin osta hinnalla millä hyvänsä ja tuo ne takaisin, ja sitten käännetään arabiaksi. Tuo kääntämisprosessi oli sitten saman tien välittömästi myöskin omaksumisprosessia, eli arabilais-islaminen kulttuuri rakentui tuon kreikkalaisen tieteen varaan tieteen osalta. Eli näitä teoksia ei käännetty minään erillisinä ulkopuolisina elementteinä, vaan ne otettiin sitten kulttuurin ytimeen. Luotiin uusi arabilais-islamilainen tieteellinen perinne kreikkalaisen tieteellisen perinteen pohjalta. Usein on ihmetelty sitä, miksi arabit eivät kääntäneet kreikkalaista kaunokirjallisuutta, eivätkä kreikkalaista historiaa. Se syy ei ole se, minkä tavastajana koulun oppikirjat ja muut tarjoavat, että jotenkin monoteistiset muslimit eivät kestäneet polyteistista kaunokirjallisuutta, ei se polyteismi kreikkalaisessa muutenkaan arabeja mitenkään kiusattu. Kyse oli ehkä enemmän siitä, että syyrialainen kaanon, eli se tieteellinen perinne, joka ennen islamia tuolla alueella oli ehkä kaikkien vahvin, sieltä oli jo karsiutunut aika paljon näitä kreikkalaisen kulttuurin alueita pois. Ei ollut myöskään käsikirjoituksia saatavilla, Homerosta ei noin vaan saanut missä tahansa, hänen käsikirjoitukseen niin vaan löydetty, eli kyse oli myöskin osittain materiaalin vähyydestä. Ja sitten tietysti aivan prosessisesti jokainen, joka on Helsingin yliopistossa tai muualla opiskellut kreikan kieltä joskus samassa muinaisuudessa, nimiä mainitsematta, tietää, että on aivan erilainen asia lukea vaikkapa Platonin tekstiä kreikaksi kuin sitten Euripideestä tai Homerosta tai jotakin muuta kreikkalaista kirjailijaa. Välillä kääntien ammattitaitokaan ei olisi varmasti riittänyt kreikkalaisen kaunokirjallisuuden kääntämiseen. No joo, lyhyestä virsikaunis. Arabit eivät tyytyneet suinkaan sitten ainoastaan kääntämään ja omaksumaan tuota tieteellistä perintöä, vaan he myöskin kehittivät sitä vahvasti eteenpäin. Aivan samalla tavalla kuin esimerkiksi myöhemmin länsimailla kehitettiin kreikkalaisperäistä tiedettä arabeilta takaisin lainattua, sitä ruvettiin kehittämään eteenpäin ja syntyi myöhäiskeskeään tieteellinen kukoistus. Samalla tavalla arabit kehittivät tuota saamansa tiedeperintöä paljon eteenpäin. Useimmissa aloissa voidaan sanoa, että he edistyivät kreikkalaisiin verrattuna. On sitten joitain asioita, kuten vaikkapa eläintiede, jossa yllättävää kyllä arabit eivät juurikaan pystyneet kehittämään kreikkalaista traditiota pitemmälle. Mutta lääketieteessä, matematiikassa, tähtitieteessä, farmakologiassa, tekniikassa, myöskin sotatekniikassa sinänsä, maanviljelyksessä, kaikissa näissä arabit kehittivät kreikkalaista tieteellistä perinnettä vielä pitkälti eteenpäin. Ja myöskin arabit omaksuivat kreikkalaisen kulttuurisen identiteetin. Eli jos ajatellaan tilannetta vuoden 1000 tienoilla, niin silloin arabit mielsivät, että he edustavat sitä aitoa kreikkalaista tieteellistä traditiota. He edustavat luovaa tiedettä, he edustavat tieteen vapautta. Sen sijaan eurooppalaiset tuohon aikaan edustivat heille takapajuisuutta,
ahdasmielisyyttä ja uskonnollista fanaattisuutta. Kuulostaa ehkä jollakin tavalla tutulta. No joo, arabialaisten kulttuurista kävi myöhemmin niin kuin kävi, sitä ei ole tuossa aikaa sen enempää tässä tarkastella, mutta haluaisin kuitenkin ottaa yhden asian ennen kuin lopetan, niin yhden asian vielä esille. Nimittäin se, että kun arabit sitten kehittivät tuota kulttuurista pääomaa eteenpäin niin tieteen kuin vaikkapa filosofian saralla, niin se ei myöskään päätynyt vain ja ainoastaan arabilaisen kulttuurin omaisuudeksi. Eurooppalainen kulttuuri oli todellakin takapajuisemmaksi muuttunut siinä varhaiskeskiajalla. Keskiaika ei toki ole pimeätä keskiaikaa sanan ehkä sellaisessa yleisessä merkityksessä, mutta se oli kuitenkin selkeästi tällaista niin kuin aikaa ollut tieteellinen traditio oli pikemminkin stagnaation tilassa ja paljon unohtui kreikkalaista tiedettä, eikä sitä juurikaan Euroopassa kehitetty eteenpäin. Kun arabit sitten kehittivät tiedettä eteenpäin ja säilyttivät kreikkalaista tiedettä, niin aika nopeasti Euroopassa huomattiin arabien tieteellinen ylivertaisuus. Tämä johti toiseen suureen käännösliikkeeseen, josta voisi antaa ehkä vähän mielivaltaisesti vuosiluvun 1085, jolloin Toledo Espanjassa vallataan takaisin kristillisille hallitsijoille. Sitä kautta päätyy yksi tärkeä kirjasto kristikunnan alueelle, ja tämä on toki vain yksi yksittäistä tapaus samanlaista kulttuurivaihtoisesta muutenkin. Tällä tavalla länsimaalainen kulttuuri pääsee uudestaan tieteellisen kirjallisuuden pariin, saa uudestaan käyttöönsä tuota tieteellistä kirjallisuutta. Ja se tapahtuu nimenomaan kääntämällä arabiasta latinaksi tai kansankielille 1000-luvun lopussa, 1100-luvulla ja vielä 1200-luvulla, sitä hitusen vielä 1300-luvullakin. Me lainasimme tavallaan arabialaisen tieteen oman kulttuurimme perustaksi. Voidaankin sanoa, että nykyaikainen länsimaalainen kulttuuri on osin rakennettu arabialaisen kulttuurin varaan ja sen perustalle. Se ei tarkoita toki sitä, etteikö muitakin vaikutteita olisi ollut, eikä se missään nimessä tarkoita, että länsimainen kulttuuri ei sitten 1300-luvun olekaan edistynyt. Eli tarkoita nimenomaan, että se perusta valettiin myöhäiskeskiajalla, se valettiin arabialaisen kulttuurin tarjoamalle perustalle. Ja siihen minusta on hyvä lopettaa. Tältä erää kulttuurien konflikti nimittäin ei todellakaan vastaa mitään historiallista todellisuutta. Jos katsotaan Välimeren alueen tilannetta, niin voidaan sanoa, että sen sijaan, että kulttuurit olisivat täällä olleet historiallisesti konfliktissa, ne ovat olleet päinvastoin rakentamassa yhtä ainoata inhimillistä kulttuuripääomaa, niin että aina yksi tietty keskus vuorollaan on vienyt sitä tiedettä eteenpäin, sitten kun se on jollain tavalla vanhentunut ja väsähtänyt, sitten kun näin vanhenee ja väsähtänyt, pitää siirtää jälkeen nuorelle ja niin kuin vielä voimassa tunnossa oleville uudelle kasvavalle kulttuurille, kulttuureista mä puhun tässä, uudelle kasvavalle kulttuurille tuo pääoma, ja se pystyy kehittämään sitä eteenpäin. Ja tällä tavalla kulttuurilta toiselle on siirretty tätä samaa kulttuuripääomaa. En ollut suunnitellut tätä asiaa, voin sanoa, että yliopistolaitos on pitkälti kuva tällaista kulttuuripääoman siirtymisestä, tässä tapauksessa sukupolvelta toiselle, mutta tuo sama on tapahtunut Välimeren alueen kulttuurien välillä. Kiitoksia.